täällä Tampereella pelataan toista vuotta putkeen jääkiekon MM-kisat. Tällä kertaa päästään jakamaan kisat Latvian kanssa, jossa pelataan toinen alkulohko Riiassa Tampereen tapaan. Ja sen jälkeen sitten kisat jatkuu täällä Nokia-areenalla välierien ja mitalipelien osalta. MM-kisojen valmistelut aloitettiin heti viime vuoden kisojen jälkeen. Vapaaehtoiset on kisojen järjestelyssä suuressa roolissa ja kisojen järjestäminen ei olisi millään mahdollista ilman heidän apua. Tänäkin vuonna Tampereella kisaorganisaatioon kuuluu 750 vaparia. Tänne Nokia-areenalle saa vielä lippuja kisojen aikaankin ja mikäli ei pääse hallille, niin tuossa aivan areenan läheisyydessä on myös Fan Zone, jossa pääsee sitten seuraamaan otteluita jättiskriiniltä ja nauttimaan loistavasta tunnelmasta. Tervetuloa kannustamaan Suomi jälleen voittoon!